Morjesta kaikille ja Patruuna täällä tänään. Venskua ei oo tää näkyvillä, kun tää on meidän joulu. En tiedä. Jotenkin sille. Sain tänä vuonna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lahjaa. Jonain vuonna mä oon saanut isomman. Todella paljon isomman kahsan, mutta en mä. Saamme vielä polkupyörän. Se on paras asia. Silloin on kivaa ja. Mutta mä avaan nää lahjat, niin näkee mitä siellä on. Eli nähdään kohta. Jahas, mä löysin vielä tämmösen paketin, jossa sä pääsee Edeniin. Me lähtää Edeniin taas. Siellähän mun nimi näkyy ja 2 pikkuveljeäkin. Joo. Sitä tuli paljon. Koskaan jaksa syödä, kun näin paljon mässi, pyöränvaloja, kajareita. Toiset Adidas-housut, jotain välikalsareita, kuulokkeita, liikaa karkkia, nyt on aika paljon karkkia, todella paljon. Mä koskaan jaksa syödä, menee 10 vuotta. No siinä hieno kuva, eikö ookin? Jahas, mikä se siellä takana? Jotain. Ja sit mun kuva. Ja suakin hieno. Ei vitsi. Joo. Ja sitten pyörä tietenkin on siellä Kouvolan keskustassa. Joo. No tämmösiä lahjoja Patruunan. Mä sain tällä kertaa hirveesti suklaata, aika liikaakin. Joo. Mutta pyörävaloja on. Onks tää mitään muuta? Ei. Morjesta kaikille ja Patruuna kuittaa. Eli se seuraava video on moikka kaikille. Eli moro! Eikö se moro? Eikö moi?